Hei vain ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään, no kuten näette, niin mulla on ensinnäkin tämmönen. Mä en oo tottunut käyttää tämmöstä, mutta kuvataan treenipätkää silleen, että mä treenaan ja sit mulla on tää mikki. Ja sit se on aika semmoista raakamatskua ja vähän niinku semmoista voiceoveria samalla. Niin tota, koodetaan tämmöstä. Mä en oo tämmöstä kuvannut aikaisemmin, mä uskon, että siitä tulee ihan hyvä. Niin tota, joo. Mut ihan ekana meillä on treenijuomat pakattavana, joten tota, laitetaan siinä kamat kasaan. Tänään on luvassa density-treeni, eli se on vähän semmonen niinku joka suunnasta vähän kaikkea, aika semmonen sekasoppa-treeni, mut se on ihan kiva, mä tykkään tästä. Ennen treeniä laitetaan kaikki treenijuomat kasaan. Onpa hassu, kun mä voin olla näin kaukana ja puhuu ja te kuulette, mutta ilman, mun tarvii huutaa. Treenijuomat kasaan ja sit lähdetään menemään. Eli mä käytän, mulla on pre-workoutis, mulla on treenin aikainen juoma, treenin jälkeinen palautusjuoma, niin ei ole niin kiire sitten tulla syömään. Eli tota, priissä menee ihan pre-workouttia. Pre-workoutin lisäksi meillä on hiilihydraattijauhetta ja sitten mä laitan pikkusen suolaa tänne. Eli saa hyvää pumppia, hyvää fokusta reeniin, hiilari pitää vireyden ja verensokerit yllä. Ja intrajuomaan sinne menee EA:ta, Anabolic Sauce, Tropical Mango, mun favoritti, ja myöskin hiilihydraattijauhetta ja suolaa. Palautusjuomaan hiilihydraattijauhetta ja heraproteiinia ja kreatiinia. Ja itse asiassa mä laitan myös glutamiinia sinne. Eli vähän niinku kaiken näköistä koktailia. Missähän kreatiini on? Siis mä oikeesti vannon, että ei kun tuolla. Mä olin jo syyttämässä Oonaa, että Oona pöllinyt meidän kreatiinit. Mutta tota, Oona joskus kuljettaa siis salille mukaan jotain tämmösiä purkkeja, tyyliä pre-workouttia tai jotain, niin ajattelin, että hän on varmaan ne vienyt. Let's go! Mä viritin näppärä sit ton mikin tohon lippikseen, niin ei oo täällä kauluksessa. Mutta nyt on kamat kasas ja lähetään ja vitsi vähän hävettää laittaa toi auto käyntiin näin myöhään illalla. Kello on siis nyt 8. Tiedän, että täällä on lapsiperheitä, jotka saattaa olla nukkumassa jo. Mutta tota, mä tilasin äänenvaimentimen tohon mun autoon ja se tulee varmaankin huomenna tänne ja ehkä viikonlopun aikana se asennettuu, niin saa vähän hiljaisemmaksi, koska niin kuin mä aikaisemmalla videolla puhuin jo, niin siinä on pikkusen liian kova ääni nyt tän, niin varsin kylmäkäynnistys. Mutta tota, yhdet äänenvaimentimet sinne, niin sit se on niinku golden. Mähän kohteliaana ihmisenä on rakentanut tämmöstä äänieristeboksit tohon mun auton taakse tilapäisesti ennen kuin toi äänenvaimeni sitten tulee. Olemme pelipaikoilla. Siis täällä on ihan saakelisti porukkaa, vaikka kello on aika paljon. Mä taktisesti siis tulin, mä en normaalisti treenaa näin myöhään. Mä tulin näin myöhään, kun mä ajattelin, että mä voin rauhassa tota, säätää mun kameran kanssa täällä salilla ilman, että mä oon kenenkään tiellä tai häiritsen. Mutta tota, ei vissi. Kriit, naamari. Mä en tiedä, miten hyvin te kuulette, mutta toivottavasti mun ääni kuuluu täällä, vaikka täällä on musa aika kovaa. Kriit, naamari. Ja tota, mä reenaan nyt yksin. Jooli lähti itse asiassa tänään Taimaahan. Hän on siellä nyt seuraavat varmaan 7 kuukautta. Niin mä itse asiassa löysin jo hyvän treenikaverin täältä Porvoossa nyt uuden itselleni siksi aikaa tuuraamaan. Mä reenaan yksin nyt, niin kärkeen rauhassa tässä myös kuvailla. Tänään mä reenan tää density-treeni, eli paksuustreeni. Tää on vähän semmonen sekasoppatreeni, että tässä on vähän kaiken näköistä. Tässä on niinku takareisiä, tässä on pohkeita, tässä on hauiksi, tässä on selkää. Sanoinko pakaroita jo? En tiedä, mutta siis vähän kaiken näköistä. Mutta tää on ihan kiva reeni. Tää on aika pitkä reeni, mutta tota, no en mä nyt yksin jää tää, niin istuu yleensä Joolin kanssa, mitä se istutaan nyt jonkun puoli tuntia ennen reeniä, mutta tota, mä lähden tästä lämmittelee. Sitten tota, lähdetään ihan ekana tekee reiden koukistuksia maaten, eli takareisiin kunnolla lämpöä ja pumppia ennen tota, sitten seuraavaksi tulee romanialaisia maastavetoja, niin tota, odotetaan suht pieni paino. Me ollaan lämmitelty nyt juoksumatolla jo semmonen 10 minuutin ylämäkikävely. Säädöt silleen suurin piirtein kuntoon laitteessa ja sit mä teen joku 3-4 semmoista tunnustelusarjaa pyramidin nousuilla kohti sitä työsarjaa. Sitten lähdetään tekemään. Tässä samalla kokeilee vähän, että tota, asetukset on kunnossa ja missään ei kolota tai tunnu huonolta tai satut tai mitään. Ja sitten pyritään pitämään jokainen toisto käytännössä niin hyvänä kuin mahdollista.
tässäkin koittaa katsoa, että se pehmuste pysyy nilkkojen kohdalla koko ajan, että se ei lähde liukumaan tai pyörimään sinne polvitaipeeseen, silloin sulla on säädöt hassusti. Sitten olisi työsarjan aika, eli tehdään kaksi kovaa työsarjaa. Mä kuvaan nyt vaan tämän yhden videolle. Ja tää on supistava liike takareisille, eli työskennellään lyhyillä lihaspituuksilla, koska lonkka on ojennettuna suoraksi, niin kiinnityskohdat on lähempänä. Mut se siitä. Lähdetään tekee, ja mun pitäisi tällä tehdä niinku 8-10. Se jäi vähän vajaaksi. Viimeksi oli vähän pienempi kuorma, niin nyt mä tein noston kuormassa, mutta ei tullut toista täyteen ihan vielä. Ensi kerralla varmasti tulee. Sitten olisi työsarjan aika. Mä käytän aina vyötä tässä. Tää on PTV Labsiltä, PTV Garin tämmönen nostovyö. Mutta mulla on muutaman välilevyn pullistuma ollut. Selkä on ollut semmonen aina, joka enemmän tai vähemmän temppuilu. Niin tää vyö on mulla niinku ihan ehdoton must have. Toinen juttu, mitä mä tykkään käyttää niinku varustajana tässä on tämmöset vetoremmit. Nää on tämmöset kumiläpsyt. Näitä on tulossa PTV Gearille jossain kohtaa. Vissiin viimeiset prototyypit nyt tullu, ja ne oli ihan ok. Eli on tulossa, mut en osaa sanoa vielä milloin. Mut tässä on pari kiloa enemmän taas kuin viimeksi, ja katsotaan, että miten tää tästä nousee. Mä oon tosi pitkään saanut nyt progressoitua tätä romanialaista, niin tää on tän hetken lempariliike salilla. En ois ikinä uskonut mun sanovan, että joku tämmönen hip hinge liike on niinku mun lemppari mun selällä. Mut tää on kyllä mä tykkään. Tää tuntuu oikeesti tehokkaalta liikkeeltä. Mä saan koko selän tässä, varsinkin yläselän niinku ihan domseelle, vaan siitä, että se niinku roikottaa noin suurta kuormaa. Niin hyvä. Mut katsotaan. Kutosen jos mä saan, niin mä oon ihan vitun hyvä. Katsotaan. Yes. Se oli. Mä en tätä ekaa toistoikin laske. Mä vedän sen normi maastavetona ylös, mut 6 RDL. Ihan saakelin kova. Yes. Kulma soutuu Smithissä. Mulla on ihan toinen erillinen selkätreeni, missä tulee sitten niin kun paljon ylhäältä vetoja ja tuettuja soutuja. Tää on vähän semmonen päivä, että tää revitään niin kun isompaa romua. Ja tässäkin kulmasoudussa mä tykkään Smithissä käyttää aika ronskia tekniikkaa. Et yleisesti mä oon silleen, että niinku pitää tehdä kontrolloidusti, hallitusti ja niinku pyrkii kohdelihaksella tekemään. Mutta niinku monessa soutuliikkeessä mä koen, että se siitä tulee tosi rajoittava tekijä, jos sä koitat liian puhtaasti tehdä sitä liikettä. Siinä jää mun mielestä gainsia pöydälle sillä. Et tää on niinku yksi harvoa liikettä, että mä tykkään pitää vähän kovempaa tempoa ja niinku pikkusen ehkä avittaa kropalla tää liikettä. Näin. Tuossa ylhäältä päin vetoa, eli ylätaljaa tähän myötäotteella. Ja
ottanut 3 sarjaa tässä. Noit muut mä tein siis 2 sarjaa, mitä mä kuvasin yhden sarjan tänne. Mutta nyt kun on noin pääleikkaat silleen tehtynä, esimerkiksi RDL, niin sen jälkeen ei tarvi enää tässä semmosia lämmittelysarjoja, vaan mä teen yhden tunnustelusarjan, mikä mä tein jo äsken pois. Vähän pienemmällä kuormalla testaa vaan, että säädöt on ok, tuntuu hyvältä ja sit vaan työsarja ja menoksi. Jes, se tuntui hyvältä. Sitten seuraavana me tehdään lantion nostoa. Me pitäis oikeesti tehdä tää niinku vapaalla tangolla. Mut se on niin saakelimmoinen säätö mulla niinku saada hyvää setuppia siinä. Mä teen tätä lantion nostolaitetta. Tää on vähän nopeampi, helpompi laittaa. Mut siis tähänkin, mä en tiedä näettekö te, mut mä oon joutunut stäkkään noita punaisia voimanostolevyjä, jotka on ohuempia, koska tässä on jokseenkin lyhyt tappi ja tähänkin se ladata siis niinku toista 100 kiloa painoa. Mutta äärimmäisen hyvä niinku massaliike pakaroille, niinku oikeasti lantion nosto, top tier perseliike. Tämä on semmoinen liike, mitä mun mielestä niinku miestenkin olisi hyvä tehdä, koska onhan niinku pyöreät pakarat siistin näköistä, silleen no homo. Yes, katsotaan mitä tästä tulee. On raskas ja vähän tuntuu inhottavalta. Tää pehmuste ei oo kovinkaan paksu, mutta yes. Päästään tekemään käsiä, hauiksia. Tää klusterisarja tässä, eli 6x4. Eli 6 14 minisettiä niin kuin yhden sarjan aikana. Ja siinä tulee 10 sekunnin breikit välissä. Ja 14 lepo, 14 lepo, 14 lepo, kunnes on 24 toistoa täynnä. Tää on yksi harvoja erikoistekniikkoja, mitä mä itse käytän mun treeneissä. Ja yleensä ekat 3-4 minisarjaa on sillä suht easy. Sit se alkaa painaa synti. Yes. 4 minisarjaa tehty kaksella. Nyt alkoi selkeästi niin kuin jo painamaan. Hei, 5 tehty. Oof.
Se oli just, eikä melkein, pohkeita viimeiseksi. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Tähän vähän seisten ja vähän istuen. Tehdään tässä 3 kovaa sarjaa ihan päätyä asti, niin pitkällä kuin menee. Tää on vähän riski, kun mä teen yksin, jos meidän pohjaa, niin mä, no, katon saaks me nykästyä tän sitten ylös, mutta voidaan saada silleen sopivasti tehtyä. No vyötämään kyllä enää tarvii. Se voidaan ottaa pois. Huh. Mulla on muuten hyvät tämmöset kengät. Lifta lähetti mulle. Nää varmaan tulee kohta markkinoille. Jotkut ihan tälleen, onks nää Made in Finland? Ei varmaan. Mut suomalainen brändi, niin Lifta kengät. Tämmöset tosi ohuet. Käytännössä kun ois kumipohjat sukissa. Aika hyvä. Pysäytys ylhäällä. Venytys alhaalla. Yes. Se on jännä, mitä niin pienet pohkeet, mut niin kova polte. Mä en tiedä, mitä se on mahdollista. Pohkeet on kyllä mulla semmonen, mikä on niinku ikuinen murhekryyni. Et se ei niinku, vaikka kuinka niitä vääntää ja kääntää ja ruoskii, niin ne ei sieltä tahdo. Mut jos niitä ei tee, sit ne on entistä pienemmät. Tää on niinku semmonen peli, missä ei vaan voi voittaa. Mut tehdään nyt, niin ei jää näkään tekemättä. Olemme saapuneet kotiin. Nyt vielä nopeasti vähän iltavuoroa tässä. Vähän valmennusjuttuja katsoa läpi ja suunnitella ohjelmia valmiiksi maanantain aloittaville. Mutta mitä tykkäsitte ton tyyppisestä YouTube-videosta, että on raakaa pidempää pätkää niin kuin salilta, eikä niin editoituu ja musiikkiin ja joka kulmasta kaikkea siistiä efektejä, niin mitä tykkäsitte, laittakaa kommenttia, onko ihan tervetullutta vai ei jatkoon, niin tietää vähän kanssa, niin kuin, minkälaista itse sit kuvaillaan. Vitsi, mun tuli hyvä fiilis tuossa salilla, siellä oli pari valmennettavaa, kumpikaan niistä ei ole niin kuin ollut sali-ihmisiä tai urheiluihmisiä ylipäätänsä niin kuin, ennen kuin ne tuli valmennukseen. Molemmat on laihduttanut yli 20 kiloa, toiset on sulanut rasvamaksa pois ja tosi sportisessa kunnossa. Sitten yksi toinen meidän juttelee, shoutti vaan Miksulle, jos katot tätä. Tuli hyvä fiilis oikeasti. Tää äijä plus 140 kilonen tuossa keväällä, kun tuli meidän valmennukseen. Yli 20 kiloa nyt lähtenyt painoa. Voimatasot noussut, lihasta kasvanut, satasen penkki on tullut ja mä näen, miten innoissaan se äijä on niin kun itse siitä reenaamisesta. Kääntänyt ihan sen elämäntyylin, niin kun, sanokaa parempaan suuntaan. Että sekin omia sanoinsa mukaan, niin kun on niin kun nestepallo ollut aikaisemmin, niin nyt oikeasti niin kun alkaa olla freesin näköinen ukko. Niin se on siistiä saada tehdä niin kun duunia, millä on oikeasti tommonen merkitys. Saa myydä terveyttä, jos näin voi sanoa, että niin kun oikeasti on hyvä tuote, mitä myydä. Niin se on kiva saada tehdä tämmöistä duunia. Tuntuu, että on oikeasti niin kun oikealla alalla töissä. Nyt mä teen vähän duunia tässä vielä, valmennushommia. Jos sua kiinnostaa meidän online-valmennus,
niin tsekkaa verkkosivut bodycom.fi, mä laitan linkin tuohon descriptioniin kanssa, niin voi käydä kurkkimassa, jos haluaa hyppää kelkkaan mukaan. Mutta kiitos tästä videosta, laittakaa kommentteja alle, mitä tykkäsit tämän tyyppisestä videosta. Tilatkaa kanava, mä näen teitä on tosi paljon palaavia katsoja, mutta ei ole tilaajia yhtä paljon, niin saa tilata kanavan, jos fiilaa niin kuin matskua. Mutta muuten niin me palataan taas heti ensi videon parissa.